Nyt on päällä. Arvatkaa mitä mulla on. Mulla on kaksi pakettia. Tässä on oikein tällä kertaa Minna Parikka ihanasti käärinyt. Tää on vähän tylsemmän näköinen, mutta arvatteko mitä tässä on? Apua, että en viillä laatikko. Kuvaa ja juo viiniä väliin. Kuinka kauniin näköinen laatikko! Mut avataanko ensin toi toinenkin tähän vaiheeseen joo, asti? Joo. Jouluaatto 2.0. Joo, no tai siis no tässä on, että valittava tosiasia, että toisethan näistä lähtee takaisin, koska vaan toiset saan ottaa. Mutta kun hätäpäissäni kerkesin tilata nuo toiset, sitten löysinkin ne, mitä ehkä vielä enemmän haluan. Da-da-da-da-da. Oh no! Nyt. Tyy-tyy-tyy-tyy. Ja molemmista paljastuu mitä? Vaaleanpunaista lakeeripukua! Oh no! Miksi? Koska toisissa on korot ja toisissa ei. Kummat Veera valitsee? Veera valitsee molemmat. Kiitos. Mä laitan.